Moi, mä oon Santeri. Tää on Xamkin yrittäjyyden videopodcast. Aiheena on liikeidean potentiaali ja meillä on tästä keskustelemassa paikalla Fibanin Antti Viitanen. Terve. Haluatko esitellä vähän, että mikä tämä Fiban on? Mulle ainakin tuli mieleen, että mistä tämä nimikin tulee. Joo, no se on tota niin FIBAN eli Finnish Business Angels Network. Eli tota niin, tämä on yhdistystoimintaa, joka on äh, kun enkelisijoittajien yhdistys. Eli tota, meillä on semmoinen 650 jäsentä, jotka sijoittaa omaa rahaa äh, listaamattomiin yrityksiin, yleensä tämmöisiin startup-yrityksiin. Eli semmoisiin firmoihin, jotka voivat olla hyvinkin alkuvaiheessa ja ne on tota niin, äh, tarvii siihen alkuun semmoista pääomaa, että ne saa sen homman lentoon sitten ja, ja totani, menemään eteenpäin. Niin tota, FIBA on ollut siis, ää, nyt mä en ole hetki aikaa sitä, koska tota, niin mä oon ollut tässä opintovapaalla itse, mutta siis 2010 perustettu, meillä oli aika pitkä ja me ollaan tosiaan yksi suurimmista ää, enkeliverkostoista, mitä maailmassa on. Ja, ja, ja me on periaatteessa kolme, tapaa, tai kolme asiaa, mitä me tehdään, eli nämä enkelisijoittajat saa meidän kautta Totani, ö, sijoituskohteita. Me, me totani, tehdään deal flowta, se on se, mitä mä teen. Sitten me koulutetaan enkelisijoittajia ja sitten me tehdään edunvalvontaa. on kolme perusettua. Se oli aika tiivis, tiivis paketti, että mitä sieltä tuleekaan. Tota, no meidän aiheen on tänään tosiaan liikeidea, sen potentiaali. Niin, miten sä sit määrittelit, että mikä se liikeidea siinä taustalla on ja kuinka tärkeä se on? Niin, no tota ö, liikeidean potentiaali, jos me otetaan, jatketaan tuosta Fibanista, niin, niin siellä me oikeastaan määritellään sitä potentiaalia sitä kautta, että et, tota, niin on joku ongelma, sitten siihen on joku ratkaisu mm. ja sitten joku porukka, joka lähtee sitä tekemään. Et se on oikeastaan se, mikä ne lähtökohdat siinä on. Että se ongelma on jotain, mitä markkinoilla tota, niin on tapahtuu, että nähdään joku tämmöinen, että jotain asioita voitaisiin tehdä paremmin, siinä voitaisiin mm. käyttää vaikka jotain teknologiaa, millä pystyttäisiin ratkaisemaan, ratkaisemaan tätä ongelmaa. Ja, ja sitten tuota, niin, sit tietysti se ratkaisu, minkä sitten, mikä sitten keksitään, niin se olisi sitten ää, jollain tavalla parempi kuin se, mitä on markkinoilla, ää, parempi kuin kilpailijoilla tai jollain tavalla uniikki. Mm. Että tehdään jotain ihan täysin eri mm. tavalla. Ja sitten tietysti se kolmas se tiimi niin, tota, niin sehän on sitten kuitenkin se ratkaiseva tekijä siinä, että tiimin olisi tota hyvä olla sille, että, se on, on niin kuin, että siinä on diversiteettiä siinä tiimissäkin, että, että, se osataan tehdä ne tavallaan nyt varsinkin niin kuin tässä nyt Fiban näkökulmassa, että pystytään tekemään sitä bisnestä isoksi ja voidaan mm. tehdä jotain niin kuin enkelisijoittajat kiettii eksitti, että jossain vaiheessa se firma menee vaikka sitten pörssiin, niin Joo. se tiimi on hyvä olla monipuolinen ja osata katsoa, että, jos vaikka kolme insinööriä lähtee tekemään, niin ei se, se, on varmasti tosi hyvä tuote ja ne tekee sitä tosi perantisti ja kaikki on tarkkaan katsottu, mutta sitten voi ollakin, ollakin silleen, että kukaan et tota, niin kuka ei tiedä siitä tuotteesta mitään, eli se pitäisi olla joku hyvä, hyvä joka vetää sitä markkinointia tai, tai sitten todetaankin jossain välissä, että kun meillä on tämmöinen kolmen miehen tiimi, niin sitten tota, niin kuitenkin se ostopäätöksen tekeekin naiset, niin mm. se on ihan hyvä, jos olisi vaikka joku nainenkin töissä, joka sitten ymmärtää sitä puolta. Niin, että miten sitten markkinoida vähän kaikille sitä. No, mitä sä koit että miten se liikeidän potentiaali toimii? Tai miten sä arvioitsit sitä? Äh, miten mä arvioisin liikeidän potentiaalia, niin, niin tota, no se on vähän, vähän tota, riippuen sitten siitä liikeideasta, että, että jos nyt miettii, että tuota, jos mä lähtisin vaikka itse tekemään, jotta mä haluaisin työllistää itseni, niin sitten sit taas siinä niin se potentiaali, niin se voi, voidaan niin tehdä paljon kevyemmin kuin sitten, että jos lähdetään tiimille tekemään ja halutaan tehdä just jotain tämmöistä isoa. Mm. esimerkkinä, niin, niin, tuota, niin kun, kun tuota, perustin mun ensimmäisen firman, rupesin tekemään muotoilun muotoilua totta, niin alihankintana toiselle firmoille, niin silloin, silloin tavallaan mä, mä totta, niin periaatteessa sen potentiaalin katoin sillä, että mä nostin luurin käteen ja soittamaan eri muotoilutoimistoja. Mä soitin viiteen paikkaa ja kolme sanottiin, että joo, me voitaisiin tarjota tällainen kaveri kuin Antti Viitana sinne vähän tekemään hommia. Mm. mä no niin, okei, tämä, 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 riittää mulle, että eiköhän tässä ole potentiaalia ihan tarpeeksi. Ja sitten kun lähtee tekemään, niin tavallaan saa itse määritellä kuitenkin sitä, että mihin sitä vie. Sitten taas, että jos, jos lähtee tota, niin tekemään vähän jotain isompaa, niin kyllä sitä potentiaalia pitää jollain tavalla lähteä ihan niin konkreettisesti arvioimaan, että, että, vaikka että tärkeää on nyt kuitenkin se, että, että se, siinä on potentiaali, että ne markkinat, että siellä on joku markkina vastassakin ja, ja tota, ehkä sulla on joku käsitys siitä markkinakoosta, varsinkin jos lähdetään sijoittajia hakemaan, niin sitten se markkinakoon pitäisi olla jo periaatteessa Suomen, Suomen, mittakaavassakin niin kahdeksan numeroinen se markkinakoko. Ja sitten ehkä se olisi hyvä, että se idea olisi myös semmoinen, että se on, se on niin kuin kestää, että nykytrendit tai trendit niin ohjaa, että, että joo, että tässä on jotain megatrendejä taustalla ja sitten se, se, just ne teknologiat, mitä käytetään, niin ehkä toisi siihen jotain uutta. Mm. No tuosta tuli mieleen, tosta, kun sanoit just, että niin kuin millaista kokoa pitäisi olla siinä, että millä markkinoilla toimii Suomen markkinoilla, jopa kansainvälisellä, niin tota, miten se liike-idea sun mielestä vaikuttaa siihen, että millainen kasvumahdollisuus sillä on sillä yrityksellä? Että onko sun mielestä jotain sellaista liikeideoita tai niinku alkuja, mistä ei pakolla pääsisi ihan niin korkealle? No joo, no tuossa oikeastaan sitten mennään semmoisiin niinku skaalautuvuuksiin että onko se idea semmoinen, että, että tota niin, vähän so, et, et, mitä, mitä lähdetään hakemaankin, myös tuossa noin, mm. että, että haluatko sä tehdä siitä isoa bisnestä vai, totani, ää, vai haluatko sä työllistää itse sillä tekemisellä. Mm. Et, totani, ehkä yrittämisessä tärkeää on se, että et, totani, lähtee, lähtee, tekemään jotain. Itse asiassa tuli yksi semmoinen niin hyvä vasta sanonta, että, että on vähän niin kuin että sä yrität päästä sinne korkealle huipulle, niin se, että sä pääset sinne, niin sun pitää kiivetä eka siihen ensimmäiselle vuorelle, jotta sä voit nähdä, että mihin se sun seuraava polku menee. Että mikä, mikä on ne seuraavat mahdollisuudet, ja mihin sun pitää sitten tähdätä. Mm. Eli sitä, että sä teet sen suunnitelman, sitten sä lähdet niin tavoittelemaan sitä ensimmäisen vuoden tavoitetta, ja, ja sitten tavallaan kun sä pääset ne, tai saat ne saavutettua, niin sitten sit sulle avautuu uusi. Et tosiaan on toki tärkeää, että sä aina niin kun, Öö, että et suunnittelee mahdollisimman pitkälle ja että on niinku varsinkin tiimissä niin on niinku ne visiot selvät, että mitä tehdään ekana vuonna ja kolmantena ja viidentenä, mutta, mut kuitenkin on tärkeintä, että se, et lähtee tekemään. Joo. Niin ja sanoisit, että eli tässä oli tärkeimmät osuudet oli se, että tiimi on diversiteetti ja nämä määrää sitten ensisijaisesti. Ja sitten se liikeidea on silleen, että no, jos siinä on mahdollisuus kasvaa, niin sitten se kasvaa, kun sulla on oikeat tyypit tekemässä. Niin, no kyllähän sitten voi paljon, paljon tota, niin tietysti niin kuin tehdä sitä ennakkotutkimusta siihen, että onko se mitään järkeä. Mutta mut se on tota, että et, kuinka paljon siinä on järkeä, niin, niin, se just vähän riippuu ehkä siitä, että jos, jos sä teet niin kuin itsellesi, mm. niin ei sitä välttämättä tarvii niin paljon katsoa. Sitten taas jos tehdään porukalla, niin kyllähän siinä sitten on tosi paljon järkeä miettiä tosi pitkälle. Että ihan jos, jos tuota nyt mietitään, että ollaan työllistämässä tai niin kuin halutaan palkata porukkaa ja lähteä tekemään semmoista firmaa, niin kyllähän niin kuin siinä, siinä, jo niin kuin tulee semmoisia, että sun on pakko miettiä se asia ja sun pitää olla siinä tiimissä niin kuin selkeä se yhteinen linja, mitä te lähdette tekemään, että et tavallaan, jos ei yhtään ole mietitty, niin lähdetään vaan tekemään ja eka päivä silleen, että no niin, kuka tekee mitä. Et ehkä siinä on niin kuin se ennakko, että kaikki tietää, että mitä ollaan tekemässä ja mitä halutaan saavuttaa siinä ensimmäisen vuoden aikana. Ja sitten se visio on kuitenkin tärkeä siinä, että, sit se, että jos vaikka selvittäisikin sitten ekasta vuodesta, niin olisi hyvä tietää, että, että mihin päin ollaan sitten kuitenkin menossa, ettei, ettei sitten niinku kaikki, kaikkien visio alla sitten niinku menemään eri suuntaan, jokainen mm. vetää sitä rekeä eri suuntaan, ja, ja sitten tota, niin sit tulee konflikteja ja, ja niinku hommat ei etene. Että tavallaan niinku ihan joku osakassopimuksen määrittelykin on hyvä tehdä siinä alkuvaiheessa, että tavallaan tiedetään, että jos tähän tulee ulkopuolisia tai miten, miten niin kuin käyttäytetään sen kanssa tai ää, jos, jos niin kuin yrityksestä irtantaa jossain vaiheessa, niin miten me, miten me suhtaudutaan siihen, minkä, minkä kokoiseksi me halutaan tehdä se firma, että, että ihan niin tavallaan voi, voi ajatella isosti ja se on ihan hyvä, mutta sitten sit, tulee aina se myös se työmäärä siihen, mm. tavallaan siihen sit sen lisäksi. Että, että tavallaan tiedetään, mitä tehdään, niin se on ihan hyvä kyllä, käyttää aikaa siihen. No niin, tota, olisiko sulla vinkkejä sitten ihmisille, ketkä olisivat aloittamassa just yrittämistä, tai sitten nuorille, ketkä on kiinnostuneita tästä aiheesta. No tässä, oli, tässä oli aika hyvä tällä, että jos sulla kiinnostaa tehdä, ja tota, maailma on rajana siihen, että, että mitä teet, kunhan, kunhan on työtä ja muuta. Ne oisiko sulla jotain tarkempaa vinkkiä tai vastaavaa sitten? No, no ehkä niinku tota, silleen, jos mä mietin vaikka itseäni, että miten, miten mäkin olen tota, ää, lähtenyt tekemään. Mulla on ollut paljon liikeideoita ja no ensimmäinen, ensimmäinen firma meni vähän niinku markkinan takia ja sitten sen jälkeen on ollut ehkä vähän kehnopiideoita ja ne ei oikein sen takia lentänyt. Mutta se, että aina olen lähtenyt tekemään sata lasissa ja se on mielestäni ihan hyvä, hyvä tapa. Että sekin on ihan mun, mun uraa aika paljon, että mm. ei ole tavallaan pelännyt lähteä tekemään ja, ja tota niin, niin kuin, lähtenyt vaan tekemään ja katsoa, mihin se menee ja pyrkinyt tota, niin, siinä parhaimpaansa. Ja sitten sit jos tota, sit kun tarpeeksi moni sanoo, että on huono idea, jos alat uskoa niitä, niin sitten sit, sit, niin, mutta sitten sit voi, voi niin koittaa muuttaa sitä ideaa tai sitten niin, tai sit, sit luovuttaa, jos siltä tuntuu. Ja eikä siinäkään ole mitään väärää, että heittää hanskat tiskiin ja niin, mm. siirtyy eteenpäin. Et, tota, mun mielestä vaan niin kun, kannattaa ehdottomasti lähteä kehittämään niitä omia juttuja ja katsoa, mihin, mihin riittää ja, ja tuotani, tähtää korkealle ja pitää hauskaa. Nyt kiinnostaa, kun sanoit, että sulla on ollut monta, monta yritystä, mitä olet tehnyt ja jotkut hyviä ja jotkut huonoja. Kuinka hmm. monta yritystä sulla on ollut? No siis tota, en mä, mä on, tota, mulla on ollut siis se ensimmäinen muotoilutoimisto, mikä oli ihan yhden miehen show, Mm. Sitten tota, niin sit meillä oli semmoinen startup-veto, joka ei, ei niinku, kyllä sit niinku mennyt mihinkään. Ja tota, puoli vuotta mä siinä olin. Ja sitten tota, no sit mä olin niinku yhdistyksen perustamisessa mukana ja osuuskunnan perustamisessa mukana. Ja sitten mä perustin yhden toimi, tota niin, osakeyhtiön, mutta lähdin siitä sit aika nopeasti pois. mä itse siirryn silloin Fibanille. Mä, nyt, nyt mulla on menossa nyt sit niinku uusi veto taas. No niin, se kuulostaa ainakin aika kokemukselta sitä aiheessa. Sä oot Xamkis opiskellut kanssa. Joo, mä oon siis valmistunut Xamkissa muotoilijaksi 2011 12 vaihteessa. Ja nyt tällä hetkellä mä itse suoritan sitten Xamkissa ylemmän liiketalouden, liiketalouden johtaminen, tulevaisuuden, hetkinen, tulevaisuuden liiketalouden johtaminen ja Tota Ää, siellä linjalla ää Mikkelissä. Joo. Onko sinulla tota, opiskeluaikaan tullut nämä yrittäjyysjutut jo mieleen ja oletko saanut sieltä tai ponttia tähän? Joo, no tota niin, kyllä mä opiskeluaikana mä kyllä aina liikeideoita ja uusia. Tota, niin, oli, musta tuntuu, että mulla oli joka viikko aina joku uusi, uusi ajatus päässä, että mitä, mitä voisi lähteä tekemään. Mutta sitten tota, oikeastaan enemmänkin sitten, kun mä Olin valmistunut, niin sitten tota, kun mä rupesin yrittäjäksi, niin sit mä rupesin tekemään hanketyötä XAMKissa. Mm. Ja sitten näiden hanketyöiden kautta, niin sitä kautta sitten ruvettiin tekemään erilaisia yrittäjämäisiä projekteja. Niin, kun tota, tulin tulin takaisin XAMKille ja tota, niin, kasasin porukan innostuneita nuoria yrittäjistä kiinnostuneita opiskelijoita mukaan ja sitten me ruvettiin tavallaan, tai silloin syntyi oikeastaan se patteri ES ja, ja tota, niin sitä ruvettiin tekemään. Me tehtiin sitä varmaan pari vuotta ennen kuin me edes, niin tehtiin sit yhdistystä, että se oli enemmän sitä tekemistä kuin kun tota, niin sitä, sitä tota, niin yhdistystoimintaa järjestettiin kiihdyttämöitä ja, ja sit, sit sitä kautta se ajatus siihen, että et sit, tota, niin meille tarvittiin Ship Startup-festivaalia, mitä me ruvettiin sitten tekemään tota, niin 2015. Joo. Niin sulla on siis pitkä historia tosiaan tuon Ship Startup Festivalin kanssa. Joo, joo se, oli, se oli tosi äh, kiva totani, homma, että me, meille tosiaan tarjottiin opiskelijoille, että lähdettekö sitten vetämään sitä. Itse tietysti ollut opiskelija silloin, mutta että mm. niin kuin siinä porukassa ja se tavallaan löysi sen paikkansa siellä silloin. Ja äh, me tehtiin Öö, eka vuosi oli semmoinen vähän niin kuin pilottimainen homma ja sitten, sit sen jälkeen me otettiin siitä niin kuin omistajuus ja lähdettiin viemään sitä sitten eteenpäin ja viisi vuotta tehtiin. Me tota, kokeiltiin kaiken näköistä ja tota, niin, mentiin joskus kovaa päin seinääkin vähän joidenkin juttujen kanssa. Mutta, ah, tota, mä oon tota, niin, kuullut, että siellä on ainakin meinannut, ellei ollutkin ihan laiva paikalla. Ja, no se, se, on itse asiassa ollut kyllä joka vuosi paikalla, no niin, niin, niin. <laughs> Okei, okay, ehkä vähän pienemmässä skaalassa. Skaalas, tota, niin, Äh, mutta kuitenkin äh, kaikkea silloin alkuun koitettiin saada ihan siis risteilijää, mutta sitten sit se, sit se oli vähän semmoinen pienempi totani, taksi, mikä meillä oli sit siellä. Mutta kuitenkin, että et, totani, kasvatettiin sitä ja tehtiin uusia kokeiluja ja, ja totani, voi olla ihan, ihan tyytyväinen niistä vuosista, mitä oli ja tosi hyvää porukkaa siinä on pyörinyt, että aina aina saatiin tosi kiva tiimi tiimi siihen. Joo, sen lisäksi, että se on maailman paras kokemus, niin siitä saa vielä lopintopisteitä ja rahaa palkaksi. Niin, ja sitten jos se menee ihan, ihan mankeliin, niin ainakin oli hauskaa, kun tehtiin katastrofi. Ja sitten ne pikat bileet on semmoista, mitä ei kyllä kukaan halua Niin, okei, okei, täytyy pitää mielessä. Joo, sä muuten tänä vuonna tulos puhujaksi sinne? No, ei mua vielä ole kutsuttu, mutta Aio. kyllä viime vuonna oli olisin. No, no niin, eli kutsua, kutsua odotellessa. <laughs> Joo, mikä ettei, aina valmiina kyllä. Noniin. Tänä vuonna mä voisin tulla siinä oikeastaan yrittäjän roolissa, että ehkä mä, mä niin semmoinen sitten. Niin, se olisi vielä parempi. Sitä mä en ole vielä kokeilukaan. Niin, kato, kato pääsee näkemään kaikki osa-alueet järjestään, sitten on ollut puhuus. Oletko se mentoriin ollut kanssa siellä? Joo, kyllä. No niin, kato, mentoriin ja sitten tota, startuppi tällä kertaa. Tällä ei voisi tehdä. No niin. No hei, kiitos, että tulit käymään meidän vieraana. Kiitos kutsusta. Kiitos myös katsojille ja muistakaa tilata Xamkin kanava ja tykätä tästä videosta.